Meillä on nyt täällä studiossa Tamppo, Rauno Mäkynen ja Tamppa ja Erik Loka. Rauno, mikä on Tamppauksen tilanne tällä hetkellä? Nyt meillä on, kuulkaa, ikäviä uutisia rintamalta. Meillä on näyttöä ruottalaisten kieroudesta. Ruottalainen tamppaaja Sven-Åke Kulberi on tampannut Erik Lokan jälkiä. Se on tullut perässä samoilla jäljillä. Ja siitä on todisteena tää videonauha, joka on amatöörin kuvaamaa. Jälki ei ehkä ole hyvää, mutta siitä selviää kyllä, mitä on tapahtunut. Pistä pyöriin se nyt, kakko. Me halutaan tää julkisuuteen. Miks me täällä on käyty jo? Ja uimarannat kannattaa tampata ennen lomakauden alkua. Etkä ajattele ollenkaan työn määrää, vaan jyräyksien jyräys. Vartoos vähän. Tiedätkö, mikä tää on? Tää on ruottalainen jälkirotta! Nyt tulee sellainen esitys, mikä... Pystyy! Tulee sellainen esitys, mikä ei olisi sun herkille silmille oikein suotavaa. No mä en katso. Älä katso.